No niin. Adrenalin parkissa ollaan. Tää laittaa nyt vyötärölipsi ja sitten nää kiinnikkeet. Täällä on vähän erilaiset. Ajatellaan näitä. Sitten pitää... Sitten vaan mennä. Vähän tähän näitä. Hei! No niin, sitten tätä lankapoikki. Toinen irti. Ja sitten lähtee toinenkin. Sitten tänne väliin. Mennään tälle puolelle. Nyt vissiin tällä puolella. Joku tulee sieltä. Kun tulee semmonen röilymä silmiin. Ei mennä nähdä tota oikeassa kohtaa. Aha. No minä oottelekohan nyt ootte mennyt. Eikö saanut 3 maksimissaan? Sää, mien toottele vähän. Niin vielä on rannekekki. Eli siltä puolelta vai? Niin. Aha. Niin voitais sitä ylitiestä. Juu. Aha, nää on vähän solmussa. Nyt ne jos tää lenkit kiinni. Sieltä joo. Miksi sä osaat pitää kiinni? Häh, pidä siitä vaijerista vaikka. Ja, tai sit niistä kahdesta, mitkä on siinä jo. Välillä vähän kiristää näitä. No me voi mennä. No niin. Ja vielä laittaa solmuille. No niin. Verkkoa pitkin. Hei hei. Läks se kieltää siltä puolelta vai? Meinasin. No. Helpompi on. Tää on helpompi hiässö. Joo. Tää kahtoo jo vähän. Riina on siellä, niin hiässö mennyt. Hei hei. Ai niin, vaijerista ja... Juu. Me vaan vuotaaks sit on Riina. Joo. Oota vaan. No nyt voit mennä. Joo, no mennään. No nyt mentiin! Helmi, meillä on
pitäis oikeesti mennä ekana tähän. Niin. Mut päätettiinkin mennä Family ekanaksi. No niin. Vähän otellaan. Tiidada. Pitää katsoa miten nää mennään. No. Niin otti vähän nivuusista. Ottiko? Vähän otti. Ei paljon. Tää on vähän hiasta puuhaa, jos jääpä jummilta jo. Niin. No en tiedä pääsenkö niitä. Tää alimmalla. Tää tästä aliin mennä, kun en mieti. Kyyristymällä. Tää pysyy silleen kunnon siellä. Se on. Ja vähän kun liikuntarataa siihen. Astut siitä. Keikut vähän ja silleen voit vähän keikkua. Voin minä auttaa vähän. Se voit keinuttaa sitä vähän lähemmäs. No, siellä on putkea. Noniin. Tällähän tää ei toiminut. No hyvin mennään. No. Tällähän nää selviää. Ai niin, nyt sitä kautta sitten. Vähän kattoo, että mitä kautta. Ai muka helpompi naruis. Niin, Nikon mielestä pitää. Se on ihan... Niin sinun mielestä on helppo mennä naruilla. Aha, nyt on kiinni. No minähän kokeilen kanssa naruilla. Aha, siellä onko tommonen mehiläispesä vai mikä tuo? Tääks tää on niinku mennä päälle vai? Tälleen lenkillä kiinni. Tuolla on exit-paikka, mutta ei mennä sinne mennä. Tässä on joku 5 metriä. Eiks tää ollut joku 5 metriä vai mitä tää on? Täällä on nyt puita nyt, että pyörii. Miten siitä sitten? Saat Miia vetää sut siellä. Niin, vähän kato vauhtia. Oota. Annetaan vähän vauhtia. Työnnetään vähän vauhtia lisää.
niin. Nyt meni jo lähemmäs. No joo, on täällä vielä. Tässä. Tää jossain välissä, jos janottaa, niin käy sitten hakee juomista. Joo, me vaan hengittelen. Joo, kannattaa se hengittääkin. Ei sitä hengittämättä kannata. Ai niin, tää on tän radan exitti jo tossa. Vissiin tossa, tai sit se on jonkun tois. Jatkuuks tää mihin suuntaan? Niko? Niko, jatkuuks mihin suuntaan? Joo. Miten tässä niinku? Siihen kiinni ja sit käyt istuu se pallon päälle, kun menet sille puolelle. Tai sit siinä voi seisoa, me en nyt oo ihan varma. Miten se Niko meni? Seiso se? Niko! Seisoit se tässä vai istuit se? Seiso siinä. Seiso? Niin, tässä pallon päällä. Se käy istumaankin. Molemmat jalat vaan siihen ja sit. Mut saat siellä istuakin. No mä mietin, miten mie tästä voisin mennä. Joo, mietin vaan silleen se. Että saisin ottaa sit tuolta. Saat se istumalla paremmin, se on aika No niin. pitäis mun jotenkin, miten me sen laitan? haaroveliin vaan. Tästä. Sinne ja sit käyt istua ja annat vähän vauhtia itsellesi. Annat vauhtia ja sit meno. Jota valmiiksi jo. Noniin. Nää on tämmösiä heiluvia vielä. Päästiin eteenpäin. Onko siellä joku toinen tulos, niin voihan se tulla jo vissiin. Pääse. 3 sai olla. Nää. Kaikki heiluu, kiva. Joo. Ihan rauhassa vaan. Se on semmonen. Vaijeri hyrtti. Hyvä muru. Hyvin meni. Oho, mites meni? Aha. No, nyt hyvin meni. Ai joo, nyt pitäis niinku alas mennä. Meillä oli se Myllysaaressa, siellä oli se tuplaputki, se musta, niin siellä kaikui ihan kunnolla. Nää on sentään puisia, ja se ehkä kaiu sitten ääni. Miten? Sieltä vaan konttaa. Sinne vaan konttaa pienessä joessa ne vaijerit, niin ei tuu sitä hirttofiilistä, että se vetää sut takas. Tuo on hankala sitten kun... Niin, se on vähän, mutta yrität työntää. Lepää taas siellä sitten. Noniin. Jotain mieluummin. Tuntuu, että tästä luistaa. Mites täällä nyt sitten? Hyvin meni. Vähän painanut puut varmaan. Mihin me nyt tässä voi laittaa? Alas, on mennä. Niko ja Rina on tuolla. Missä? No, tuolla. Mistä ne on Niko? Ai se loppu sinne. Ai niin se loppu tohon täärtä. Nyt se jatkuu. No niin, viimeistä viiää. Hyvä. Hyvin mennyt. Hyvin oot jaksanut. Hyvä. Tuut se pois sieltä vaijerin alta, niin voidaan liukua. Väistäkkee vähän se! No anna mennä.
Varokaa vähän! No, No meet nyt sit. ei voi, kun se on siinä alla. No väistää itse, ei oo huomaa. No. Noniin. Anna mennä vaan. Ne on englantilaiset. Väistäkö? Onks kauheeta? Ei sieltä pysty tippumaan, ajattelee silleen. No niin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Koht mie pääsen. Siellä sit vasemmalta puolelta. Vasemmalta puolelta, sieltä meet. Siitä puolelta. Kato, siellä voit odotella, siellä on hyvin tilaa. Niin. Hyvä, nyt voit odotella siinä. Melkein vauhti loppu. Häh? Kato, mulla on niin paljon painoa. Pitäisi se silloin tulla ihan. Viimeini. Ai ai. Hei, nyt pidetään semmonen pissitauko, tukastetaan toi pääsärkylääke. Mitä särkylääkettä? Pääsärky. Aha. Okei. Onko jännityspääsärky? No, siitä se laantuu. Hyvin on mennyt. Kyllä on jännityspääsärky, vaan tuolla saa. Niin. No mutta hyvin se on mennyt tähän mennessä. Hyvä. No niin. Missä täällä oli se? Siinä pallopahassa. Niin. Ja siinä ja sitten vähän putkessa. Se ei haittaa mitään. No niin, että narua vähän. No ei mitään. Ihan rauhassa vaan, ei oo kiirettä. Vihaan tämmösiä näitä portaita. No, ai niin kuin heiluvat portaat. Ei oo kiinteet silleen. Liian kiinteet. Tää on niin välinettä tämmönen. No, se on. Jos mä otan nää pois, niin siihen voit laittaa tohon. Tulla alaspäin eikä ylöspäin. Ja voit laittaa ne tähän vaikka nyt. No joo. Hyvä. Ai, yhden askel mä jätin väliin. Hyvin se meni. Missä Mia jännitti kaikista eniten? Huija. Huija. Muista huijata sillä. Niin joo. No on meitä moneksi täällä. Mutta hyvin pärjäsit kuitenkin. Ja sitten oli. Niin sekin. Mitenhän päin vie tästä nyt? En minä tiedä, kun ei ole kelloa. Minulle ne voi jatkaa, muuten minun pää räjähtää. Räjähtää päin, no niin nyt ollaan pari.